Ja olemme kuulleet myös monesti, että kiitos Suomi, kun toitte tähän sirkukseen oikean laulun. Ruotsalaiset tykkää meistä niin kuin mitä Ruotsin selostaja kulkee täällä Marimekon unikkovaatteet päällä. Ja myös meidän selistimme Heikki, hän on israelilaisten suuressa suosiossa, sillä hän on asunut Israelissa ja puhuu sujuvaa hebreaa. Joten Israelista myös odotamme ääniä. Israelihan tuleekin nyt tässä seuraavaksi lavalle. Israelin ehkä omaperäisin indie-artisti on Isabuu. Tämän Isabuun musiikkisopassa on paljon mausteita. Diskoa, punkkia, psykedeliaa, indie-rockia, ripaus arabialaista. Isabu painostaa myös vahvasti visuaalisuuteen. Heidän musiikkivideonsa, joita varmaan netistä löytyy, ovat todella katsomisen arvoisia. Israel, Isabuu ja Time. Siellä uskallettiin ihan pussata lavalla ja se ei ole Azerbaidžanissa.